Saunamökki 20 näyttää. Käydään kurkkaamassa, mitä tiloja tässä saunamökissä on. Täällä on saunatupa, mukavan kokoinen oleskelutila viettää sauna-iltaa tai majoittaa vaikka vieraat. Siellä on kaunis varava kiertoilmatakka. Sitten täältä saunasta löytyy mukavan kokoinen pukuhuone. Täällä voi säilyttää pyyhkeitä, pöflettiä ja muita saunatarpeita. Täältä päästään löylyhuoneeseen. Hyvän kokoinen löylyhuone, jossa on todella kauniit mestarikuusepän lauteet. Ja kiukaana tässä saunassa on Harvia 20 Pro etuvesisäiliöllä. Saunassa on upea iso maisema ikkuna. Käykää tutustumassa lisää meidän saunamallistoon meidän nettisivuilla